Hei vaan kaikille ja tervetuloa mun kanavalle. Tänään mä teen teille laukkuesittelyn Rebekka Minkoffin minimäkistä. Ja tosiaan niin laukku on tällainen. Sitten siinä on tämmönen tosi pitkä hihna. Sen voi laittaa crossbodiksi. Näin. Tai olalle, jolloin se tulee aika pitkälle. Ja tässä on kultaiset helyt. Ja niin kuin huomasitte, niin toi oli auki tuo. Täällä on tasku. Siellä ei ole mitään sen kummallisempaa, että se on vaan yksi semmoinen tyhjä tasku. Ja tää klipsi menee sitten tuohon kiinni noin. Se on tosi nätti. Ja sitten joo, nämä kolisee. Se on ainut laukun huono puoli, että tämä kolisee. Mutta niin käytän vähän tuolta sisältä. Niin tuolla on vetoketjutasku. Siellä lukee Rebekka Minkoff. Saa sitä näytettyä niin hyvin kuin mä haluaisin. Mutta tuolla. Rebekka Minkoff. Ja tuolla on kaikki lippulaput vielä tuolla taskussa sisään. Mä voin itse asiassa näyttää niitä. Eli täällä on tämä, mikä tulee laukun mukana. Tommoset lippuset. Kyllä sieltä. Tuossa on tuollainen. Tässä on itse asiassa kertomus. Tämä on pehmeätä nahkaa. Ja sitten Joo. Jokainen laukku on erilainen, kertoo tämä kiva lappu. Ja tämähän on siis tosi upea laukku niin kuin johonkin juhlaan. Tai miksei. Jos haluaa pitää juhlavempaa laukkoa joka päivä, niin mikä juttei. Mutta tuolla on myös vetoketjutasku, mikä mun mielestä on tosi ihana. Ja vaikka tää on niinku tosi upea, niin kiva, kun tuollakin lukee sitten kuitenkin Rebekka Minkoff. Ja tosiaan niin pohjasta löytyy nuo nastat. Niin, se on laukkua siinä mielessä huoleton käyttää, ettei tarvi heti ajatella, että nahka tulisi kuluneeksi kovin äkkiä. Mutta joo, mä käytän sitä jonkun aikaa. Ja teen teille sitten videon sen tarkemmin. Ja nyt voi olla, että mä en ihan hetkeen tee video. Mulla on epilepsia tulossa lisälääkitys. Ja se väsyttää, mä tiedän. Niin mulla voi tulla pieni tauko, mutta en mä teitä silti unohda. Että kyllä mä yritän tehdä mahdollisimman nopeasti uuden videon, kun mä vaan saan itteni takaisin niin sanotusti. Mut joo. Tämmönen pikainen laukkuesittely ja tilaa mun kanava, jos siltä tuntuu, pistä peukkua ylöspäin ja kommentoi. Kaikkiin järkeviin kommentteihin mä vastaan ja voi ihan vaan niin kuin pistää omaa mielipidettä, jos sulla on tuo laukku, mitä kaikkea sä oot sinne saanut mahtumaan ja ootko tykännyt käytössä. Kaikenlaista kommenttia saa jättää ja kehitysideoita, mitä haluat nähdä mun videoilla joskus. Ja kurkkaa, mitä muuta mulla on. Ja mä pistän tohon mun Facebookin kotisivun, niin jos haluat ottaa yhteyttä viestillä, niin sekin on ok. Ja me nähdään seuraavassa videossa. Moikka moi!